Mä oon Chris. Mä oon ohjelmistosuunnittelija Goforella. Teen digitaalisia juttuja. Tuntuu, että niin kun puhutaan tekniikasta tai ohjelmistokehityksestä, niin suurimmalla osalla ihmisillä tulee nousee sellainen niin kuin negatiiviset fiilikset pintaan, että kun tämä tekninen järjestelmä ei toimi tai mä en saanut lippua tuohon konserttiin, koska järjestelmä petti tai tämmöistä. Mutta oikeasti, miksi se pitää olla niin vaikeaa? Et jos vaan tekisi hommat kunnolla, niin sitten tällaiset arkiset jutut, mitä ihmiset tekee, niin ne olisi paljon sulavimpia. Tekniikka palvelee ihmistä ja sitten se ihmisen päämääriä, mutta aika usein se on vaan tehty huonosti. Niin mä haluaisin tehdä sen paljon paremmin. Se, mitä tehdään tekniikan avulla, niin se voi jotenkin niin kuin skaalauta tosi isoihin mittasuhteisiin. Ja se on tosi makeeta, että ne jutut, mitä mä teen omiin pikkukätöisiin tietokoneen, ne voi näkyä sitten 10 000 tyyppien elämässä silleen, että ne käyttää jotain mobiilisivustoa tai applikaatiota, niin sitten jos se toimii hyvin, niin sitten se ehkä jotenkin vaikuttaa niiden elämään. Sehän myös niin kuin nykyäänkin tekniikassa ongelmana, että jengi lähestyy tekniikkaa niin insinöörin näkökulmasta, mutta ei valtaosa ihmistä ole insinöörejä. Sun pitää tehdä tekniikkaa silleen, että silleen niin kuin normaalille ihmiselle. Niin se niin kuin nykyvuosina kiinnittyy enemmän huomiota siihen, mutta siihen voisi niin kuin enemmän vielä panostaa. Ei kannata liian aikaisin niin kuin lukittautua yhteen vaihtoehtoon, että mitä sä haluat olla tai mihin sä haluat mennä. Et se on tosi tärkeää pysähtyä ja kuunnella itseään, omaa kehoa ja omia ajatuksia ja miettiä, että mistä niinku tällaiset niinku tavoitteet tai päämäärät, mistä ne tulee, onko ne niinku tullut susta itsestäsi vai onko ne jonkun muun asettamiin sulle. Ja sitten vasta kun sä opit kuuntelemaan itseasiassa, sä voit niinku löytää, että mikä sua oikeasti kiinnostaa tai mikä on niinku se juttu, missä sä oikeasti olisit hyvä ja voit olla oma itsesi.